kun alkaa se aika, yhteiskunta ja tila, jolloin suomalaisten on puolustettava omia luonnonvaroja, elämää, toimeentuloa, pohja- ja juomavesivaroja, ylikansallisia yrityksiä vastaan, yhtiöitä vastaan. Olemme menneet yhtiöiden ja suureen ylikansallisen markkinatalouskapitalistisen riistosysteemin, joka heikkoja sortaa valheellisen kaiken hallitsevaan systeemiin, jossa tehdään terrori-iskuja tavarataloihin, marketteihin, ostoskeskuksiin. Eli ne ensimmäiset Suomessa tehdyt putkipommi-iskut tavarataloihin ja marketteihin on sen tulevaisuuden oire, jolloin ihminen Suomessa taistelee elämästä, luonnonvaroista, pohjavedestä, ylikansallisia riistäjiä vastaan. Myrmannin pommi-isku tässä on vasta alkua siinä tulevaisuudessa, jossa taistellaan elämästä, leivästä, luonnonvaroista, vapaudesta, ihmisarvosta, ylikansallista riistokoneistoa, aivopesua, ajatuksen hallintaa vastaan, epätoivoista sotaa, jossa tuhansia suomalaisia tulee kuolemaan taistellessaan ihmisarvon puolesta, joka on riistetty valheellista ylikansallista systeemiä ja hallintaa vastaan, ennen kuin syntyy se todellinen maailman rauha ja aika, jolloin koko ihmiskunta yhdistyy yhdeksi sopuisaksi kokonaisuudeksi, niin käydään tämä mieletön ja kamala taistelu, ennen kuin löytyy ne oikeat tulevaisuuden tekijät. Nykyiset johtajat, meidän valtaa pitävät piirit, ajavat meitä tätä kohti. Heihin ei voi luottaa, heihin ei voi perustaa tulevaisuutta eikä elämän tulevaa näkemystä siitä, mihin tämä kohti ollaan menossa. Ollaan menossa kohti ennennäkemätöntä taistelua, jonka jälkeen vasta syntyy se maailma, jolloin ihmiskunta löytää sisäisen rauhan, sovun ja yhteisyyden uuden ajan. Me olemme sen partaalla, niin kuin keskiajan ihminen, kaikki ne uskon sotineen ja epätoivoisine taisteluine ja verilöylyinen. Sitä tämä maailma, sitä tämä kaikki tarkoittaa, siis valmistaudu.